Täällä on virus mun koneella, mä en sitä pois ollenkaan. Tää on ne rikki, tää on äitikodeja. Niin se menee. Mitä mä teen? Mitä vittua? Oot sä niin tyhmä, et sä et tiedä mikä pixel-virus on. Kerro miten mä Se on sun koneella, sun pitää laittaa Trojan virus, et se lähtee. Anna linkkiä, kun mä en osaa käyttää Googlea edes. Meet google.fi, linkki. Se on linkki, kirjoitat siihen juttuun google.fi. No niin, mä oon nyt tässä, mitä mä teen? Kirjoitat siihen Trojan virus. Joo. Ja sitten? Enteri. Joo. Meet siihen ensimmäiseen. Okay. Sitten lataat sen. Mistä? Tuolla download, joo. Sitten kun sä oot ladannut sen, niin käynnistä se. Okay. Nyt sun kone pitäis olla paskana ja sä sekoilee. Mitä vittu se? Anteeksi niillä kodilla vai arska? Käy katso muus vidi. Hei mun kone meni jumiin, mä en pysty käyttämään mitä tapahtuu? Mä en pysty tehdä mitään. Mitä mä teen? Auttakaa! Tää on äitikone, jos tää menee rikki. Auttaa. Mä en pysty tehdä mitään. Ei. Mitä sä lähetit tolle? Trojan Mun virus. koneella oli pixel-virus, sit jokeilla huijas mua ja nyt mulla on Trojan virusti tässä. Ja mun kone ei toimi. Tuossa Arkas-klipissä toi eka tyyppi vetäis pakaa. Mä koitan boottia mun koneen. Moi. Mitä että? Arska, tuossa sun klipissä tuossa ekassa tapossa se vetäis pagaati. Niin vetä. Silleen hienosti. Nyt sen näkee HD:na, hyvä. Vittu se on tyhmä toi äijä. Ei se olisi pagaattia, ei niveleet niin oo tarpeeksi venynyt. No joo. Kuitenkin joku jännä. Hei, haluatko edittää Arsko sen mun spreida? Taas uudestaan, en mä nyt jaksa. Ei, Tyydyt tähän tossa. Digle 4K ja siihen mikä se toinen nyt oli? No ei nyt heti, mut jossain. Nyt tää toimii. Mitä mä teen tuolla Tää on ehkä, Trojan viruksella? tää on ehkä paras editti mikä mulla on. Joo. Otan 23 sekuntia. Vega siis näytti 15. Mitä vitosella? Milloin sä tuut... Anteri, milloin sä tuut Legends of Leakoita? 2, Legends. katsotaan, venäjä 2 tullut. Joo, se on ihan